Joo, Vespä tässä, morjes. Tämä video kertoo siitä, kun ruokavirasto pomppii luotettavien myyjien varpaille. Eli miten byrokratia ylittää taas niin kuin normaalit käytännöt. Ja ketä ei ota selvää mistään. Ja sitten käy silleen, että tai ketä ei saa selvää mistään, miten tämä byrokratia menee. Joka johtaa siihen, että firmat ei voi enää tehdä samaa toimintaa kuin aikaisemmin. Vaikka aikaisemmin luotettavia hyvin tehty sitä hommaa. Eli mistä on kyse, niin mä käyn tätä keissiä nyt vähän läpi. Eli arvoisa asiakkaamme, tämmöinen sivusto kuin petesor-herf.com, missä on itse käynyt ostaa yrittäjä. Tuolla myydään hevosen rehuksi, hevosen ravinnoksi sekä ihmisille myös yrittäjä. Eli siellä on niin kuin laidasta laitaan tuossa hevosen kuva, koska ne aika paljon myy hevosille. Ja siihen tämä liittyy tämä keissi. Meni tänne sivustolle ja täällä ei enää sitten myydä yrittäjä. Tulee vaan tämmöinen kuva ja tämä lukee, että arvoisa asiakkaamme, ruokaviraston kirje. Rehujen tarkoituksena on täyttää eläinten ravitsemukselliset tarpeet, ei ennaltaehkäistä tai hoitaa sairauksia. Eli tässä tulee se ongelma. Rehu on sellaista, josta tulee vatsa täyteen, mutta se ei saa ennaltaehkäistä tai hoitaa sairauksia. Ja kuten me tiedetään, esimerkiksi porkkana, tomaatti, valkosipuli, mikä tahansa luonnossa oleva yrtti ennaltaehkäisee aika moni, niin kuin suurin osa, ennaltaehkäisee jotain sairauksia ottaa johonkin. Niin jos sitä mainitsee, niin onko se väärin, että myy semmoista tiettyä, jos hevosella on jotain vaivoja esimerkiksi, silloin on syötetty sitä viljarehua paljon, silloin vaivoja, niin sitten sillä voidaan myydä semmoista rehua, missä on valkosipulia joukossa, joka sitten auttaa esimerkiksi johonkin vatsavaivoihin tai johonkin, mitä se eläin kokee. Tai se voi ennaltaehkäisesti syödä semmoista rehua, missä on monipuolisesti kaikki juttuja, että sille ei tule sairauksia. Ruokaviraston mukaan semmoista rehua, sitä ei saa myydä rehun nimellä sitten. Eli voiko niin kuin normaalia viljaakaan myydä enää, jos se niin kuin, siinäkin on jotain kuitenkin vitamiineja ja ennaltaehkäisiä juttuja, tiedätkö? Kaikissa on. Ruokaviraston mukaan ei. Tässä on linkki siihen. Sitten samamme tiedon mukaan emme saa mainita yritystuotteiden tai yksittäisen yrttien vaikutuksista hevosien hyvinvointiin. Eli ongelma siinä, että ne olisi tehnyt mitään väärin, vaan ne ei vaan saa mainita. Tämä on sama niin kuin FDA on tosi paljon lähtenyt luontaistuottajien varpaille netissä, että ei saa mainita niistä parantavista vaikutuksista, vaikka on satoja ja tuhansia tieteellisiä tutkimuksia aiheesta. Näin ei saa mainita yrttituotteiden ja yksittäisen yrttien vaikutuksista hevosten hyvinvointiin. Eli ruokavirasto kieltää sen, että jos sä myyt rehua ja kerrot, mitä se sisältää, ja sen lisäksi, että sä kerrot, että mitä se sisältää, sä kerrot, miten se vaikuttaa. Joka perustuu tieteellisiin tutkimuksiin, esimerkiksi sulla on vaikka osoittaa siihen vaikka 10-20 tieteellistä tutkimusta, mitkä osoittaa näin, niin sä et saa sitä jostain syystä mainita, että se on niin kuin hyväksi hevoselle. En tiedä miksi, mutta ruokaviraston mukaan ei. Terveyden ylläpitoon tai sairauksien eltaehkäisyyn, ei saa mainita, että se pitää yllä terveyttä tai ehkä se sairauksia, vaikka näin on. Eli faktoja ei saa kertoa. Eikä tuotteiden nimi saa myöskään viitata minkään elimien oireen tai sairauksien tukihoitoon. Siksi katsomme, että voi enää myydä yrittisekoituksia, koska emme pysty yksilöimään tuotteen tarkoitusta selkeästi. Eli nämä on nyt sitten saanut tämmöisiä, kun näin ei saa mainita, niin nämä ei oikein voi enää myydä sitä hommaa sitten, koska jos muut myy viljarehua halvalla ja sitten sä myyt jotain rehua, missä on ennaltaehkäiseviä hyviä mineraaleja ja hyviä yrttejä, ja sulla on kalliimpi, mutta sä et saa mainita, että miksi se on kalliimpi, että se parantaa, se ennaltaehkäisee sairauksia ja silloin oikeasti on tieteellistä näyttöä, niin sä et saa mainita sitä enää. Niin miksi sä myisit, koska jos sä vaan myyt sitä ja toiset ostaa halvemmalla sitä perusviljarehua tai jotain muuta, niin miksi joku ostaisi sulta, kun se ei tiedä sen hyötyvaikutuksia, kun niitä ei saa kertoa. Eli tämmöiseen tilanteeseen me ollaan nyt ajauduttu byrokratian takia. Koska nämä ei voi nyt myydä, koska nämä saisi isot rapinat siitä. Ja
Tämä on niinku suomalainen alifirma. Miten se menee? Otas, kun mä näytän nyt tämän sivuston. Nämä sivusto ei tosiaan enää käytössä, mutta mä menin täältä Wayback Machinein kautta, näytän teille. Eli tämmöinen sivusto. Täällä on hevosille. Löytyy erilaisia yrttisekoituksia, mitkä on valmiiksi tehnyt. Sitten saa erikseen irtoyrttejä, siemenejä, juureksia. On puhdasta hyvää settiä. Sitten on myös, niin, on myös ihmisille. Ja näillä on laatukriteerit ja näillä on kaikki sertifioinnit kunnossa niin edespäin. EU:n hyväksymää toimintaa. Petet olisi yrit sinulle, koirille ja hevosille. Ja nämä satavasti luontaista ei ole lisätty mitään joukkoa tai mitään niin kuin, ylimääräistä. Ei ole mitään lisää niin edespäin. Mä en tiedä, jos tämä näyttö vilkkuu teillä, niin koittaakaan kestää. Mulla tämä näköjään välillä vilkkuu. Kaikilla käyttämillä yrteillä ja yhteistyöyrityksellä me on ISO 9001. Tämä bla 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 sertifiointi, eli kuitenkin on asiat kunnossa on, kuten meillä itsellämme, ja olemme EU-hyväksytty rehualapakkaaja. Eli tämä on EUn hyväksymää toimintaa. Ja tämä on unkarilainen firma, mikä sitten on tämä suomalainen alihankkija tai niinku, myy Suomeen sitten jälleenmyyjä tai mitä näitä sanotaan. Kuitenkin näillä on, siellä Unkarissa on kaikki luvat ja niin edespäin. Näillä on myös Felir-tunnistaja ja on nämä sertifioinnit on kunnossa. Ja tämä nyt ei näytä kaikkia kuvia, mutta ja esimerkiksi me katsotaan, mitä täällä on myyty sitten. Esimerkiksi voikukkaa, tämmöisiä, katsotaan toi voikukka vaikka tosta. Mennään kohta katsoa sitten se, mitä, no itse asiassa tässä välissä, kun toi lataa tota voikukkaa, niin katsotaan, mitä sitten Ruokavirasto sanoo tästä. Reho on eläinten ravintoa, ei lääkettä. Mutta se, että mitä on rehu, että onko se vaan, että sitten tulee vatsa täyteen? Mitä on ruoka? Onko se vaan, että sitten tulee vatsa täyteen? Voiko syödä terveellisesti? Saako syödä terveellisesti? Saako siitä kertoa? Tämähän on niinku, tässä nyt jotain, nyt pitäisi poliitikkojen puuttua tähän. Mä linkitän tämän ainakin Huhtasaarella jollekin, ketkä niinku ymmärtää asioista. Se on hyvät asioita, tutkitaan ja muuta, mutta se ei saa mennä liialliseen byrokratiaan, kun kuitenkin jos on todisteita siitä, on tieteellisiä tutkimuksia, että nämä auttaa tähän ja tähän, niin silloinhan ei kenelläkään pitäisi olla, miksi pitäisi sitten erikseen pyytää joku ruokavirasto sinne ja pitäisi maksaa siitä, kun sä itse tiedät jo, että se homma toimii. Ja kun erikseen on EU-säännösten mukaan jo toimitaan. Rehun tarkoitus on täyttää eläimen ravitsemukselliset tarpeet, ei ennaltaehkäistä hoitaa tai parantaa sairauksia. Onko tämä rehun tarkoitus saada eläin täyteen, mutta sille, että se sairastuu silti johonkin vai? Onko se rehun tarkoitus? Vai onko rehun tarkoitus se, että se on, voi olla myös terveellistä ruokaa sille hevoselle? Että niinku, missä nyt niinku mennään? Poikkeuksena on tästä lääkerehu. Sitten siihen pitää hakea luvat ja jonkun Fimean tai Ruokaviraston pitää tulla katsomaan, että se on sitten lääkerehua ja se on sitten erikseen, kun se hevonen on jo sairas, niin sitten annetaan sitä siihen niin edespäin. Sairauksen hoito tai ehkäisyn tarkoitetut valmistet ovat eläinlääkkeitä, joiden valmasta vastaa lääkealan turvallisuus- ja kehittämiskeskus Fimea. Eli tämä on just se, että tässä lääkeyhtiöt koittaa saada monopolia tähän. Samoin kuin niinku FDA koittaa luontaislääkkeihin, yrtteihin hyökätä netissä. Niin monesti siellä pitää ilmoittaa, että FDA ei ole hyväksynyt tätä, mutta tästä löytyy tieteellisiä tutkimuksia. Niin siinä saastavat oikeuteen. Eli tässä itse en laittaisi sivua kiinni, mä jatkaisin toimintaa, mä sanoisin, että pyydän teitä listan niistä tuotteista, jotka eivät täytä näitä terveysvaatimuksia ja näitä väitteitä. Pyydän teiltä Ruokavirasto, laittakaa Pete Soiselle lista niistä niiden tuotteista, jotka eivät täytä niitä terveysväitteitä, mitä he ovat antaneet. Antakaa niistä lista. Koska niistä löytyy tutkimuksia, teillä pitäisi olla silloin todisteet siitä, että he tekevät jotain väärin. Ei, mutta kun Fimea pitää erikseen, antakaa Fimea, antakaa se lista. Se, että ihminen voi itse tehdä sen tutkimuksen ilmaiseksi ja selvittää, miten ne vaikuttaa, koska on olla valtavasti tutkimuksia olemassa, se voi tehdä omalla ajalla. Ja okei, se on ehkä työajasta pois, mutta se voi tehdä omalla ajalla ja siihen ei sinänsä mene rahaa.
Mutta se, että jos sä pistät sitten jonkun, hankit jonkun ihme sertifikaatio ja maksat siitä jotain kuukausimaksua, että Timo on kerran käynyt siellä pyörittää sormia jotain, kun sä itse voit tehdä sen homman, niin tämä byrokratia menee nyt aivan hulluksi. Rehua tuote voi olla vain, jos tuotteen koostumusmerkinnät mukaan lukien markkinointiväittämät täyttävät rehulainsäädännön vaatimukset. No ne on kyllä hyväksytty, kuten täällä lukee, ne on täyttää ne vaatimukset, kuten siellä oli aikaisemmin merkitty. Eli tässä on nyt tämmöistä, että ruokavirasto hyppii jonkun varpaille ilman, että he olisi sitten ilmoittanut, pitäisi joku lista antaa jostain, että mikä sitten on, mikä on niin väärää tietoa tai jotain. Jos mennään katsoa, tässä tämä aukeaa tämä voikukka täältä nyt, niin täällä on voinut tilata vaikka voikukan juurta tai voikukan lehteä. Pakkaa sitä sopivasti tuotteen nimen mukaista laadukasta kuivattu yrttiä, ei lisää eikä täytä aineita. Sitten täällä kerrotaan, käyttörohto, voikukka tunnetaan sappirohtoina nestettä poistava rohtona. Tässä erikseen väitetä myöskään, että se olisi, että se, niin kuin tässä alussa ei väitetä mitään, vaan sanotaan, että se tunnetaan tuollaisena. Ja siitä on paljon tutkimuksia, ja voikukka käytetään altiota arabia 1000-luvulla JKR. Tuotavista luvasta käyttävät apteekkarit virallisesti hyväksyttynä rohtona. Eli sitä on myöskään apteekit käyttänyt, ja siitä löytyy aivan valtavasti tutkimuksia tästä voikukan hyödyistä kyllä löytyy. Niin Ayurvedisessä, eli Intia, niin kuin ympäri maailmaa löytyy. Intiasta, Euroopastakin löytyy useita tutkimuksia. Mä en nyt niitä erikseen tässä näytä, koska tämä video menisi tosi pitkäksi, mutta tässä näkyy myös, että me voidaan näistä jo päätellä, että se on aika terveellistä, jos siinä on paljon C-vitamiinia, B-vitamiinia, A-vitamiinia ja niin edespäin. Kalsiumia, magnesiumia, magnamia, rautaa, sinkkiä, kaikkea mitä elimistö tarvitsee, eli siihen se perustuu myös se. Niin kuin se. Eli tuommoinen, että siinä on kerrottu siitä, mitä se on tunnettu historiassa, ja sitten on kerrottu, mitä se sisältää, ja kerrottu, mikä on sen tunnettu käyttötarkoitus. Niin tuosta sitten ruokavirasto hyppii varpaille, koska elämät voi hyvin, ja onhan se isompi bisnes, että se sairastuu, ja sitten joku lääkeyhtiö ottaa siitä sitten rahat. Tässä on sitten erikseen suoraan hevosille suunniteltu pakkaus. Eli kilosetti. Tässä menee nyt varmaan hetki taas, että se aukeaa. Onko täällä mitään muuta? Eli jotkut myyntiluvat pitäisi erikseen hankkia semmoisen, mitkä EU on jo hyväksynyt. Eli EU pitää hyväksyä Fimeaa, sitten pitää ton ja ton. Pitää tulla pyörittelemään sinne sormiin, kun me tiedetään jo, että homma toimii. Tässä ei kuvaa nyt näin, mutta koska tämä on siellä web-artsimen kautta, no tuli se sieltä silti, okei joo. Kuivattu yrttiä täydentämään perusruokintaa. Eli tämä on niin kuin perusrehujen täydentämiseen tarkoitettua. Tässä ei missään edes väitetä, että olisi rehua sinänsä kyllä. Tämä on vain yritti sekoitus hevosille. Ja kyllähän niin kuin tässä lukee, kuivattu yrttiä täydentämään perusruokintaa. Eli tämä voi heittää sinne perusrehun joukkoon ja se täydentää sitä ruokavalioa luonnollisella tavalla. Sisältää luonnollisesti bioorganisia mineraaleja, vitamiineja ja aminohappoja vasta ystävällisenä luonnollisena vaihtoehtona. Eli näitä ilmeisesti saa niin kuin mainita sitten näitä faktoja, että kun on bioorganisia mineraaleja, vitamiineja ja aminohappoja, mitä yrteissä on, niin miksi niitä ei saa mainita? Ja miksi se, että sä mainitset ja myyt sitä semmoisena tuotteena kuin se on, niin miksi se on sitten väärin? Se on ihan ok, että Fima voisi tulla sanomaan, että okei, näistä ei löydy tutkimusnäyttöä, että nämä pitää paikkansa, te olette väärässä, löytyy enemmän vastakkaista näyttöä, vetäkää tuote pois, se olisi ihan ok. Mutta se, että sun pitää erikseen hankkia joku lupa jollekin jutulle, jonka EU on jo ensinnäkin hyväksynyt, ja toiseksi sä tiedät, että se teho on, sä oot tehnyt tutkimustyöksi, niin miksi sun pitäisi erikseen hankkia siellä? Täältä byrokratia on aivan naurettavaa. Koostumus kamomilla, merilevä, nokkonen, omena, palstenakka, piparminttu, porkkana, pujo, punajuuri, ruusuvarja, selleri, siankärsämö. Annostus 2 litraa päivässä 450 kilosille hevosille. Riittää noin kuukaudeksi, eli rehujoukko aina sitten pari desiä. Niin, juu. Kyllä. Ja säilytä kuivassa vilessä ja valtasuojattuna. Semmoinen setti. Eli ei mulla tässä sen kummempaa, mutta tämmöinen ylimääräinen byrokratia pitäisi niin kuin kitkeä pois. Asioita ei pitäisi vaikeuttaa. Se on hyvä, että Fima on olemassa lääke eri
lääkevirastot ja ruokavirastot ja tämmöiset on olemassa, ja ne tutkii asioita, ja sitten jos ne pongaa jotain tuotteita, mitkä on ihmisellä haitallisia ja vaarallisia, niin sitten siitä vedetään asiat eteenpäin. Eli näin pitääkin toimia, se on oikeaa ja hyvää toimintaa. Mutta se, että sanotaan jollekin vaan, että sä nyt myyt rehua, ja sitten kun sä myyt rehua ja kerrot, että siinä on jotain hyödyllisiä ainesosat, niin se ei olekaan enää rehua, ja sitten sun pitäisikin jotenkin joku byrokratia hoitaa se, mikä on aivan naurettavaa. Tämä on aivan naurettavaa. Eli ruokavirasto voisi hoitaa tehtävänsä ja käydä vaikka niitä tehotuotettuja ruokia tuolta läpi, mitä on kaiken maailman myslit, missä on sokereita paljon joukossa, mitkä ei niin kuin kauheasti täytä enää sitä myslin niin kuin alkuperäistä juttua, jos ei ole paljon sokeria ja muuta lisätty. Ja kaiken maailman muroja, kaiken maailman juttuja, kaiken maailman lisäaineita, niin voisi tutkia vaikka niitä lisäaineita, miten ne vaikuttaa ja tälleen vähän niin kuin siihen perehtyä ehkä. Kun näihin luonnollisiin, mitkä tietää, että luonto antaa meille hyviä ravinteita, ja niissä on paljon tutkimuksia, että ne on terveellisiä ilman lisäaineita muuta, niin miksi niitä ei saa myydä terveystuotteena, kun ne niitä on? Ei mulla muuta. Poliitikot, hoitakaa tehtävänne, pistäkää ruokaviraston vastuuseen. Tehkää joku laki tähän, että jos on tieteellistä näyttöä, niin saa käyttää sitä tuotteita, mutta sitten pitää vaikka linkata siihen näyttöön tai jotain. Eli sitten periaatteessa olisi voisi toimia sitä vaan, ellei olisi noin väittämät, että siellä olisi pari linkkiä johonkin tutkimuksiin, koska niitä löytyy ympäri maailmaa. Niin mun mielestä olisi järkevä käytäntö. Ja ruokavirasto voisi hoitaa sitten tärkeitä hommia niin sanotusti. Että eihän tässä ole nyt, ei tämä ole nyt oikein, että hevoset saa vetää vaan pelkkää viljaa ja sitten, tai noitakin olisi varmaan voinut myydä, mutta kun ne on kuitenkin vähän kalliimpaa, koska ne on oikeasti, niin kuin, siinä on monta eri juttuja, ne on suunniteltu siihen, että hevonen on terveenä. Niitäkin voisi myydä sitten vaan rehuna, mutta ei saa sitten kertoa, että se on niin kuin, myös auttaa jotain, niin kuin, että pitää yllä hevosen terveyttä. Että niin kuin, hullua toimintaa. Ei mitään, tämä oli tämmöinen video. Metsi saa lähettää rahaa, jos haluaa videolla linkit. Video saa jakaa, jos haluaa. Videosta saa tykätä, jos haluaa. Tilatkaa kanava. Vesa Eijälä, Vespa Kuittaa. Se on morjes.